testiä edittiin, tiedätkö kun 30 sekkaa? Ai täällä kameralla? Niin. Joo. Saat sä tästä siirrettyä koneelle? Joo, varmaan. Joo. Siis mulla on semmonen tip. Why you take yours? Saa nähdä miltä näyttää laata. Onko Lassi, sä oot somalialainen, niin silloin meri Rastilassa. Toi Sama kuulostaa. aika kova pistä. Tätä paskaa purkkiin, hallinto tunkee kaikki syrjät Venäjät nurkkiin. Mä en ehkä huomenna bussissa. Monet sun alkaa? Mulla alkaa 20 koulua. Se on hieno. Mulla alkaa- Hieno dappu.